Heippaa tytöt. Oliko se nyt yllätys, että te olette jo rundannut Suomeen pitkän aikaa, monta kuukautta periaatteessa niin kuin yhdellä tai kahdella kappaleella, mutta menekkiä on ollut ihan hirvittävästi? Yllätys oli. Onnellisia olemme siitä, kyllä. Mm. Mutta nyt on tullut kokonainen levyllinen tavaraa, joka kantaa nimeä tuo levy samaa nimeä kuin se ensimmäinen single, eli erittäin hyvä, eli täydellinen. Minkälaista tavaraa se levy sisältää? Levy sisältää laajasta laitaa, siellä on humppatihumppaa ja siellä on kuule vähän reivireivinkiä ja meininkiä ja erittäin hyvä pisteet. Tämä toki löytyy kaikille sitä himoitseville. Me ollaan nimittäin itsekään se vielä kyllästytty. Sitä soitettuko miljoona kertaa ja keikalla 4 kertaa, niin siellä on siis ihan whatever you want. Siis sieltä löytyy kaikenmoista laajasta laitaa, jopa jonkun tiukan kriitikon mielestä erittäin mauttomasti myös. Maskarakeikat ei ole tosiaankaan mitään pelkästään tämmöisiä perinteisiä soittotapahtumia, vaan siellä tapahtuu vaikka mitä keikan aikana. Teillä on kaiken maailman teatteritausta. Onko se nimenomaan se juttu, että sinne tulee jengi tekemään jotain muutakin kuin vain seisomaan ja katsomaan teitä? Kyllä on. Se on hauska. Mm-hmm. Se on se. Se antaa molemmille varmasti paljon. Meillä on tosi hauskaa riehua ja niin kuin mä uskon, että se riemastuttaa myös yleisöä, koska tällaista ei ole nähty. Kertokaa mulle, minkälainen se tyypillinen maskara-ihminen siellä yleisön joukossa on keikalla? Se on hiljetetty. Niin, tulevaisuudessa vielä ehkä hiljaisuus leviää entistä enemmän. Eli ne itse hilettää itsensä. Niin, joo. Mutta just. Tuota ei voi mitä on hilettäminen? Eli geeliä kuule kätöseen otetaan ja sitten tiimarista tai Make Up Foreverista. Mainospala. Niin, haetaan hileitä ja sitten rukataan siihen päälle. Ei rukataan? Sen kyllä. Se on laskettelukeskus se ruka. No näin. Ja fanista on vaikea sanoa ei tavallaan, että mikä käsi. Siellä on ihan siis ministä, jotka ihailee taas tätä niinku kiillettä ja tällaista niinku lapsenomaisuutta, kun meillä on kaikkia leluja mukana ja tälleen näin. Mm. Tai sitten niitä hippejä, jotka on 30-vuotiaita. Terveisiä Ouluun. Perheenäitejä, isiä. Niinku kaikkia vaan. Se on tosi vaikea sanoa. Että se oli oikeastaan yllättävää alun perinkin silloin, kun tämä lähti liikenteeseen. Kuviteltiin, että olisi nuoriso olisi se, joka niinku, mut ei, siellä oli niinku kaiken ikäistä. Se iskee eri jutut. Kato nimittäin, totuus on se, että siis jokainen sinä, niin kuin sinä haluat, kaikki on erittäin hyvällitäydellisiä. Ja se on sairaan ihana laulaa sitä omasta suusta. Millä periaatteella sä alat niitä sanotuksia sitten tekemään, että ei nyt maailman monimutkaisimpia ole, mutta onko se just se juju, että se jää sitten vaan raivostuttavastikin soimaan päähän? No varmasti toi on yksi sinne Assavessan kanssa, on todella se on ahdistava, koska se on ihan koko S-harjoitus, niin koska sitä kelataan uudestaan, mutta tavallaan no, aiheita saa niin todella jokapäiväisestä elämästä, et eiköhän näin niin kaikki sano, mutta on ihan tosiasia, ei, näin siis, ne vaan tulee. Ja sitten, totuus on se, että siis hän on synnyinen lahjakkuus. No just niin. Ja jokainen sanotus on hette. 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 Ei nyt sentään. Hette. Kiitos. Kiitos. Hei. Kiitos. Uho. Täkyy, kommentti, nasendaali.